Erikoinen tekniikka jo. Ei, mutta mä tarkoitin, että ja toisella siis pyöränä joukkue ja aika oli 4.39 sekuntia, siis oli eroa. Riita, joo. Ei kun ensi kato kokeilla. Joo, no. Kiitoksia. Ja kolmantena Laitilan joukkue. Täällä on myöskin Kinnesin kirjassa siis on 29, joten ei kaukana oltu puolen kierroksen päässä. Tää on varma sun. Rauma voi ottaa sieltä pikkasen tänne taaksepäin, eli tuo poiju, joka siellä on. Потом предлагаю несколько вариантов. Ratan niin, että kierretään tuo toinen viiri ja myöskin sieltä pyörästä tulee ykkösenä. Mynämäki kakkosena ja Rauma kolmantena. Niin, niin. Mä käyn ihan niin, että jos te teette tämän yle antavat virtuksen, niin että kakkosena on tähän, niin he tulevat paikan päälle ja tekevät. Laitetaan nämä huomioisin tehdä tämän pohjatyön ja hetkaita.
Niitä veneitä, niin kuin niitä pitää kuorua, ne on hienoja vehkeitä, että ei pitää kolareita. Ja kolmantena tulee sitten Mynämäki, neljäntenä Rauma. Ja arvat on myöskin myynnissä, eikä muistuttamaan semmoista. Joukkue tänne paikalle ja Eka myöskin on Eka ollut täällä. Sauna on. Sauna on.